Moikka! Retkiluistellessa pitää aina olla mukana kelluttava reppu, naskalit, heittoliina ja jääsauvat. Mutta tiedätkö mitä täällä repun sisällä on? Mä kerron kohta. Aloitetaanpa alhaalta päin. Eli tässä on kuivapussissa sukat, muovipussit ja muovihanskat. Muovihanskat sitä varten, että saa vaatteista puristaa vettä. Ja muovipussit pannaan jalkoihin, jos monot kastuu. Sitten on omassa pussissaan alaosan vaatteet, eli siinä on alushousut, pitkät merinokalsarit, housut ja kaikki kuivapussissa. Sitten siirrytään yläosan vaatteisiin, eli siinä on merinopaita, fliissipaita ja takki. Ja sitten on vielä yhdessä pussissa on pipo, kypärämyssy ja varahanskat. Ja tässä mulla on sitten istuinalusta. Violetissa pussissa on kaiken näköiset korjaustarvikkeet. Sitten on ensiapupakkaus, lämpöpeite ja puhelimelle pussi. Ja tässä on sitten vielä pyyhe ja taukotakki ja termarissa lämmintä juotavaa. Ja oikeastaan jos ollaan vastuullisia jäällä liikkujia, niin ihan nämä samat varusteet tulisi löytyä myös pilkkirepusta. Ja sitten ei jää enää puuttumaan kuin eväät, ja se on se tärkein.